Moi, mä olen nuottivalmentaja Kaisa ja olen töissä Salon seudun ammattiopistossa opettajana. Opettajavuosien aikana mä olen kohdannut ihmisiä hyvin erilaisissa elämäntilanteissa ja auttanut eteenpäin monenlaisissa pulmatilanteissa. Erilaiset taloudelliset ongelmat, lomakkeet ja virastojen kanssa painiminen on tullut kyllä tutuiksi. Tapaamisten ei tarvitse tapahtua välttämättä huoneessa istuen. Me voidaan tavata myös tekemisen äärellä. Lähteä kävelylle, kokkailla, taiteilla tai käydä vaikka kirpparilla. Joskus mielekäs tekeminen helpottaa ajatuksen juoksua ja oivalluksia voi syntyä yllättävissä hetkissä ja yllättävin tavoin. Et välttämättä huomaa omia vahvuuksiasi joka hetki. Mä olen hyvä tuomaan esille niitä seikkoja, joiden avulla voidaan yhdessä löytää meissä jokaisessa piilevä potentiaali. Ihmisten kohtaaminen ymmärtävästi ja hyväksyvästi on mulle tärkeää. Jokainen voi tulla kohdatuksi ja saada apua huoliinsa mahdollisimman helposti. Tapaamiset kanssani on rentoja ja keskusteluista voit ottaa mukaan juuri sen, mikä tuntuu hyvältä ja oikealta. Mä suhtaudun asioihin lempeydellä ja hyväksyvästi, toisinaan myös huumorilla. Tärkeintä on, että koet olosi ymmärretyksi ja kuulluksi. Mikään murhe ei ole niin suuri tai pieni, etteikö siitä kannattaisi puhua.